Ei osaa tehdä. Me ei haluta sanoa. Mä voisin myös käydä sieltä serverpuolesta, katsoa, että yksi jäynä. Mä olisin ihan tyytyväinen. No joo, mä yritän kaivaa tuttu Champions-alue, se mikä on jossain muualla kuin meressä, niin mä en läpi omaa. Tässä Reetassa, niin mä joinan sen. Ongelma, että mä en saa hänen kodin toimimaan. Se on tiivattu milloin. Mikä siinä on menossa? USA:n sisällissota on tässä menossa juuri. Se on ainoa, joka ymmärtää tässä. Mikä siitä tekee hyvän peli? Tää on todella hyvä strateginen peli, että hyvin haastava, mutta kun oppii, niin todella hyvä peli. Oppiiko siinä historiaa? Joo, se on tässä yksi niitä lempipuolia. Ollaan kumpikin USA. Okei, kaikki on lukilla. Joo. Ne on